Liiketoimena on horisontti. Tuo on yksinkertainen, mutta voimakas idea. Tee sellainen kuva, jossa näkyy yrityksen koko strategiamatka vuoden horisontteina. Selvitetään, mitä isoja juttuja tehtiin viime vuonna tai vuosina ja mitkä ovat seuraavat suuret tavoitteet. Hyvä juttu on antaa vuodelle teema, otsikko, mikä oli keskeisin tavoite vuoden työlle. Erään toimitusjohtajan kanssa ollaan nyt seurattu systeemiä jo 8 vuoden ajan. Selkeyttä lisäsi äskettäin se, kun luotiin 2 vuoden horisontit ja annettiin niille otsikot. Taaksepäin katsoen tämä oli varsin helppoa. Syntyi helikopterinäkemys, joka oli johtoryhmällekin avartava. Kun tällaisen kuvan viestittää sekä henkilöstölle että hallitukselle, syntyy kirkas mielikuva yrityksen matkasta kohti seuraavaa kehitysvaihetta. Kokeile. Tosi helppo tapa visualisoida strategiamatka.